muusikko, säveltäjä, tuottaja Janne Louhivuori, sinä vanhana Hurricanes-kitaristina olet miksannut tämän Black Devilsin uuden albumin ja soitatkin yhdellä kappaleella mukana. Minkälainen porukka tämä Black Devils mielestäsi on? Siis ihan loistava Hurricanes, voisiko sanoa tribuuttibändi, joka tuli mulle tutustussa viime syksynä. Mua pyydettiin heidän kanssa keikalle ja mä en vielä ollenkaan silloin tiennyt, että mikä tuleman pitää. Mutta sitten erittäin iloiseksi yllätykseksi niin kaverit olivat tosi mukavia ja meillä oli hyvä tämmöinen yhteinen ymmärrys, minkä äärellä ollaan ja ennen kaikkea niin kundit soitti hemmetin hienosti. Siis oli maasta soittaa keikkaa heidän kanssa. Siitäkö se idea sitten lähti myös vähän tehdä yhteistyötä levyn suhteen? Joo, no kaverit soitti mulle sitten myöhemmin, otti yhteyttä, että kun he ovat tekemässä tämmöistä juhlalevyä, että voisinko mä sitten tehdä sinne jollekin biisille niin tämmöisen vierailevan kitaraosuuden. Ja mä sanoin, että ilman muuta, totta kai se toimii. Ja sitten mä sain taannoin sitten kyseisen kappaleen ihan niin kuin raidat tänne mun omalle studiolle ja mä sitten siihen soitin oman osuuteni ja sitten vähän silleen laitoin sitä, miksasin semmoiseen niin kuin nopsasti semmoiseen malliin, että miten musta tuntuisi, että tämä toimisi niin kuin tämä mun kitara tässä jutussa ja tälleen. Ja lähetin takaisin sen sitten heille ja sitten sieltä tultiin aika pian vastareaktiona, että joo, että kuulostaa tosi kivalta ja mitäs jos miksaatte koko meidän levy? Okei. No, mikäs siinä sitten? Se ei jäänytkään vain yhteen kitaraan. Joo, sitten se ei jäänytkään yhteen kitaraan. Sitten tuli oikein tämmöinen duuni sitten. Ihan kiva duuni, ei mitään. Se oli hauska näitä biisejä niin kuin tavallaan tältä puolelta ikään kuin aitaa käydä tuikkimassa vähän sen. Niin, miltä se tuntuu entisenä Hurricanes-kitaristina, niin se, että edelleen yhtyeen tuotantoa levytetään? Miten nyt sanoisi? Siis sanotaan niin, että musta on hienoa, että kuunnit tekee oman näköistä sen versiota, vaikka siinä on kuunniteltu hyvin pitkälle niin kuin näitä originaaliversioita, mutta siellä on musta ihan hyvä on myöskin Black Devils niin kuin kosketus näissä versioissa, että se tekee niin kuin oikeutta musta kyllä ihan hyvin tälle vanhalle originaalituotannolle. Siinähän se on, että siis kundien paneutumista asiaan, niin mä kyllä ihan nostan hattua sille kovastikin. Black Devils esiintyy nyt sitten pääsiäisenä kahdesti, huomenna Lappeenrannassa ja lauantaina Imatralla. Janne Louhivuori, sinun kohdalla asia ei jäänyt siihen yhteen kappaleeseen eikä siihen äänitteen miksaamiseen, koko levyn miksaamiseen, vaan olet myös kokoonpanossa mukana näillä kahdella keikalla. Minkälaisia bileitä sinä odotat? No siis varmaan ihan hurjaa. Tai siis tuntuu, että kun kaverit on niin kuin tavallaan kotikentällä enemmän niin kuin just tuolla siellä Karjalaspäin, niin, niin siellä on varmasti jo niin kuin omaa vankkaa kannattajakuntaa, kuulijakuntaa ja sitten kun ne hyppää sekaan, niin mä uskon, että sieltä tulee varmasti aika monen sutina siitä touhusta. Näin sanoi Janne Louhivuori ja nyt studiossa Black Devils kokoonpanosta J.P. Kakkola ja Matti Kähkönen. Mihinkä sitten Tero Salmisen jätitte? Vaikea sanoa, se on niin liikosliikkeen. Tiedän. Onnittelut jälleen uudesta albumista. Kiitoksia. Kiitos. Miltäs kuulosti Janne Louhivuoren sanat teistä? Mahtavalle. Tuo on hieno kuin tommonen legenda. Kehuuni. Tommonen kovan luokan ammattilainen ja nimenomaan entinen Hurricanes-kitaristi vielä, niin on se aika kiva kuunnella noita. Miten niin kuin tuollaisen ammattimiehen soundin kuulee teidän levyllä? No, kyllä sen kuulee silleen, että ammattimies on asialla. Että. Siellä on tosi tanakkaa soundi. Joo. Kannut, bassit, kitarat, kaikki on niin kohdillaan, kun ne vaan voi olla. Tuo biisin teko nykyään, niin se on aika erikoista. Hänkin puhui tuossa noin, että
lähettelitte niin kuin biisejä sinne tänne ja sitten hän ilmeisesti teki siellä aina jotain oman osuutensa ja sitten kuuntelutti teille ja muuten, että teidän ei välttämättä tarvi olla samassa paikassa tekemässä näitä juttuja. Joo, ei. Se on nykypäivä. Tekniikka liikkuu nopeasti. Minkälaista se oli silloin 20 vuotta sitten, kun te aloititte? Ei ollut YouTubea eikä... Maailma oli ihan erilainen silloin. Oh. Silloin treenattiin noita biisejä LP-levyiltä. Meillä ei ollut uskoton CD-soitinta ollenkaan. C-kasetilta ja Joo. LP. Joo. On se aikamoista ollut silloin. Silloin nuoret miehet liikku silloin ei audiot liikkunut. niin. Silloin pitää olla sutinaa vähän enemmän. Hei, mitäs teillä muuten nämä viime vuodet, muistan, että onko tehty 10-vuotis- tai 15-vuotis haastattelua teidän kanssa, kun te aika hyvin olette silloin aina satuttanut näitä levyjulkaisuja, mutta mitä te olette tehnyt esimerkiksi viimeisen 5 vuotta musiikin saralla? Koko aika oikeastaan niin kuin keikkaa tolleen, niin kuin muutama keikka kuukaudessa. Koko aika ollaan tehty. Itse soitin tuossa 12 vuotta Osmos Kosmoksessa. Et soitto hommia pelkästään. Nyt tehnyt 12 vuotta. No, minkälainen tämä teidän uusi levy tänään ilmestynyt Rocking Like Hurricanes on? No, kyllähän se lopputulokseen, ei siihen voi olla mitään muuta kuin tyytyväinen. Että kyllä se onnistui. Että kyllä se tehtiin, niin kuin yritettiin tehdä niin hyvin noi soittohommat siihen. Sitten kun saatiin vielä Janne miksaamaan, niin se oli niin kuin kerma kakun päälle sitten siinä. Se on kyllä hyvä. Tanakkaa rokki. Miten noi biisit valikoitui levylle? JP päätti. Se on helppoa sillä. No, ei tarvii itse miettiä. Soittaa vaan. Mutta miten se JP ne päätti? No, se oikeastaan, kun se tehtiin oikeastaan niin kuin 2 eri periodista koko levy, niin valkattiin aluksi niin kuin puolet biiseistä ja alun perin olikin niin kuin tarkoitus, että toi My Sweet Lily nimenomaan, että Jamrock-bändin kaverit tulee siihen mukaan laulamaan, että saa semmoinen moniäänis juttu sinne. Niin, minkäs takia teillä on näin paljon nyt sitten vierailijoita tässä mukana? Kuten mainitsit, Jamrock-bändin porukkaa on, sitten on Jussi, Honka, Jaska, Miikki, tuttuja miehiä, pitkä ura Osmos Kosmoksessa ja niin edelleen. Mausteita sinne. Ja onhan kovan luokan muusikoita aina. Omia ystäviini, kiva käyttää ja pyytää, että voisit se tulla vähän jeesaamaan, tekee tänne joku pikku jipon. No nyt sitten entinen Hurricanes-kitaristi Janne Louhivuori teki pikku jipon ja soittaa muun muassa tässä raidalla 2. Tämä on medley. Tässä on 4 biisistä kasattu 1 kappale. Mitäs haluaisit kertoa siitä ennen kuin kuunnellaan se? Joo, eli siinä on 2 biisiä on nimenomaan niitä Janne-aikaisia levytyksiä. Meillä olikin se juttu, että Janne itse asiassa ehdotti, että tämmöinen medley-homma olisi aika kiva. Niin sitten valkattiin sinne 2 Janne-aikaista ja 2 sitten Järvisen aikaista biisiä.
Siinä oli Black Devils kokoonpanon uudelta levyltä Medley. 3 minuuttiin 3 sekuntia oli saatu 4 biisiä laitettua. Oh Rag, Round and Round, Oh We, Oh La sekä Made in Sweden. Minkälaista tollainen medlin tekeminen oikein on? Vittumosta. No se voi kuvitella. 3 minuuttiin tollainen setti. Kyllä sitä väännettiin ja ei se niinku oikein meinannut lähteä muotoutumaan. Sitten soitettiin kaiutipuhelu Louhivuorelle ja sitten se antoi sieltä kyllä aika huikeita vinkkejä, että testakaa tollasta ja vähän nostatte tohon sävellajiin ja tommosia koukkuja. Sitten mentiin studiopuolelle ja väännettiin ja sitten saatiin jonkin sortin pohjat ja lähetettiin se Jannelle hän sanoi, vielä vähän hierokaa niin. Sitten se alkoi. Että kyllä jätkä hyvin sen tuotti, täytyy sanoa. Kyllä. Itse valittiin noin biisit tohon noin ja Janne antoi sitten muutama semmoisen kiva vinki, että miten se saadaan niinku rullaamaan. Tällä albumilla on siis, niin kuin on puhuttu, niin vierailijoita mukana ja Jaska Miikki on solistina 3 biisissä. Otetaan yllätysvieras mukaan. Jaska Miikki, terve. Terve. Sä oot ollut yllättävän hiljaa tästä. Joo, maltoit Minulle sanottiin, että pitää olla hiljaa. Maltoit olla hiljaa. Minkälainen toi sinun panoksesi tuossa on omasta mielestäsi? Kävi yhteen biisiin kiekumassa korkealta falsetteja ja sitten lauloi yhteen biisiin yhden säkeistön ja sitten Matin kanssa taidettiin laulaa vielä jotain vähän hempeitä. Joo. Minkälaista toi yhteistyö Black Devilsin kanssa on ollut? No ihan mukavaa. Hyvin toiminut. No, mukavia äijiä, onhan minä tuntenut jo ihan vaahtosammuttimen kokoiset asti melkein. Joo. Hei, nyt teillä on ainakin keikkoja. Huomenna Lappeenrannassa Toteemissa ja lauantaina Imatralla Osmos Kosmos baarissa. Mitä Kyllä. sen jälkeen? Onko suunnitteilla enemmän keikkoja kuin yleensä sellaista tapahtuu, kun levy tulee ulos? No ainakin yksi, minkä pitää nyt sanoa, niin tuolla Imatra-ajojen yhteydessä on Pitstop Party. Ja sieltä tulee kova keikka. Että siellä on Janne Louhivuori ja Ile Kallio. Ai! On meidän vieraana. No niin. Siitä tulee aika mehevää varmaan. Mitäs nyt sitten tämän jälkeen? Minkälaisia, onko mitään tulevaisuuden suunnitelmia sitten? No ei siinä oikeastaan sen kummempaa, kun pari keikkaa kuukaudessa semmoinen hyvä tahti. Että. No nyt on pari keikkaa sitten 2 päivän sisään. Joo. Mitä odotuksia tuosta 2 esiintymisestä? Kyllä niistä tulee aika kovia iltoja. Tanakkaa jo. Joo. Joo. Tähän loppuun otetaan vielä vähän toista asiaa, nimittäin Matti Kähkönen, sinä sekä myöskin Jaska Miikki lähditte tuossa talven aikana virallisesti Osmos Kosmos-bändistä pois ja nyt sitten esiinnytte duona ja tänäänkin esiinnytte Lappeenrannassa Corner Parkissa illalla. Bankissa. Pankkikeikkaa pukkaa. Pankkikeikkaa pukkaa. Jaska ja Matti duo, minkälaista musiikkia te esitätte? Just sellaista, mitä nyt yleensä duot esittää, kovereita. Siellä on laajasta laitaa. Siellä Joo, on ihan Kopedaa, J. Karlasta, Queenia, Johnny Cashia, Sladea. Niin, mitä nyt on mieleen juolahtanut, että voisi soittaa. Minkäs takia te lähditte Osmos Kosmoksesta pois? No, tätä on aika paljon kyselty nyt tässä, mutta vähän motivaatio-ongelma oli, eikä tuntunut enää silleen kivalta. Niin. Ja aikansa kutakin. Niin, sekin. 12 vuottakin, niin aika pitkä aika. Oli 20. Siinä oli kyllä... Niin, Jaska oli vielä vähän enemmän. Niin, Jaska oli kyllä enemmän. Siinä oli kyllä huikeita kokemuksia ja sai soittaa huikeiden äijien kanssa. Joo, oli kyllä hienoa. Petelle ja Villelle iso kiitos siitä, että sai itselleni sitten loppupeleissä ammatin niin tästä soittamisesta. Hienoja hetkiä oli kyllä jo siinä. Kyllä. Mahtui mukaan. Minkälaisia tavoitteita nyt sitten Jaska ja Matti duolla on tulevaisuuden suhteen? Tehdä keikkaa niin perkele. Niin, yritetään ainakin kovasti, että... Saa pankille velat maksaa. Jos meitä huolitaan. Sen takia, että pankki soakteekin tänne. Niin, aivan. Ihan hei. Vaan mennään sinne, minne huolitaan. Kyllä. Hyvä. Ei muuta kuin Antti Priski yhteyttä keikkamyyjää. No niin, sekin vielä. Kiitoksia Black Devilsistä J.P. Kakkola ja Matti Kähkönen sekä myöskin Jaska Miikki. Kiitos. Ja J.P. Kakkola, kerro nyt vielä raidasta numero 4. My Sweet Lily, jossa myöskin Jamrock Band vahvasti mukana. No se oli ikuinen haave, että jos joskus tehdään levy, niin
levytetään My Sweet Lily ja kysytään Jam Rock Bandin kaverit vielä laulamaan. Ja no nehän tuli ja siitähän tuli loista. Siitä tuli hyvä. I'm so young and you're so old. Whoa, whoa, whoa. Yes, my darling, I've been told. Whoa, whoa, whoa. I don't care just what they say. Forever I will be. Hear me calling from. Whoa, whoa, whoa. Well, I hope we'll never part. Whoa, whoa, whoa. It's so good when you're with me. Sweet Lily. These 5 years with love are rolling my sweet, my sweet love. I'm gonna live here, there, everywhere. Cherry, baby, cherry. Cherry baby, cherry baby. Bum ba bum ba bum ba bum ba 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 bum ba bum ba bum ba bum ba ba bum. I'm so young and you're so old. Whoa, whoa, whoa. Yes, my darling, I've been told. Whoa, whoa, whoa. I don't care just what they say. Forever I will be. Ba-bum, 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 ba-bum. Hear me calling from my heart. Whoa, whoa, whoa. Well, I hope we'll never part. Whoa, whoa, whoa. It's so good when you're with me. Oh, my sweet Lily. Ba-bum, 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 bum, bum, bum. These 5 years in love, I'm rolling my own, my sweet love. I'm gonna live here, there, everywhere. Cherry baby, cherry. Cherry baby, cherry baby. Siinä Black Devils, My Sweet Lily ja mukana myöskin Jam Rock Band.